3000 tilaajan kunniaksi aion tehdä tänään jotain vähän erikoisempaa, ja se erikoisuuden nimi on tässä. Tesla. Mä oon ensimmäistä kertaa nyt istun täällä. Mä en oo ajanut tällä senttiäkään tällä autolla. Ja tää on mun elämäni toinen sähköauto. Ja mua vähän jännittää tää koko homma, että mitä tästä tulee. Mä käyn heittää tällä pienen lenkin. Ja ei kai siinä sen kummallisempaa. En tiedä mitä tästä tulee, mutta ehkä me kokeillaan. Aloitetaan nyt sillä, että pistetään nyt vaikka kiinni tämä turvavyö täältä ja... Näin. Ja mitään muuta ohjeistusta en saanut kuin se, että täällä on tämmönen avain. Tämä on Teslan avain, tässä näin. Ja that's it. Mä en tiedä mitään muuta tästä autosta ja... Mä lähden kokeilemaan, että miten tää homma toimii. Tää on nyt täällä taskussa, loipsis. Ja täällä on 2 poljinta. Tässä ei ole mitään vaihekeppejä eikä vastaavia, kun on sähköauto kyseessä. Painan jarrun pohjaan. Sitten ilmeisesti neutral. Park. Hyvä. Neutral. Drive. No niin, nyt mä oon drive-tilassa. Tää on aika ahdas tää mesta. Mä laitan, täällä on tämmönen nappula, mistä mä laitan noin peilit tolleen noin. Peilit meni kiinni. Hyvä. Ja nyt mä nostan jalan kaasulta. Selvä. Sitten tää auto liikkuu. Holy shit. Mua ehkä vähän jännittää tää homma. Sitten mun pitäis päästä tommosesta ensimmäinen etappi. Mun pitäis päästä tommosesta todella pienestä luukusta täältä pihalle. Hyvä. Okei. Päästään kokeilemaan heti pakkaan. Miten tää menee pakille? Ylöspäin. Ei tää mene mihinkään. Neutral. Reverse. Kato! Helvetimmonen... Tää on kyllä hieno. Hyvä. Sit mennään varmaan uudestaan. Drive! Kato! Miten tää mahtuu täältä pihalle tää auto? Kiva. Mahtuuks tää täältä pihalle? Stop lukee jo. Aika hyvältä vaikuttaa tää meitsin ajaminen heti. Stop lukee. Mä vähän jännittää nyt tää homma, että... What if I Soviet Union this whole thing? Mennään varovasti. Ehkä se sillä hoiti. Nyt mä oon täällä käytävässä. Kato, mahtu. Tuolla lukee sentit, että paljon menee niinku... Selvä. No portti aukeaa siitä. Oi oi ihmiset. Kato, valot meni päälle automaattisesti. Aukeaa nyt ovi vaan ihan kunnolla, että nyt on vähän jännä kakkaa tässä pöksyssä. Mulla ei ollut näin siistiä pitkään aikaa autossa. Tää on joku 150 000 autoja mä täältä yritän tulla pihalle. Nyt sieltä tulee joku mamma. Ei vittu, mä kuolen vielä. Oikeesti, jos mä niinku paskon tän auton, niin mut vaan niinku tapetaan. Ei muuta. Peilit auki. Hyvä. Ja nyt päästään tänne suoralle. Kaasua. Alright! Alright! Vitsi, miten siistiä. Nyt... Mulla on ehkä tämmönen poikkeuksellisen tarkkaavainen tää niinku... Tää mun meininki täs tällä hetkellä. Okei. Okay. Mitään. Ihan rohkeasti sieltä vaan. Ja sit mennään taas. Tää on siis... Tää on nyt tämmösellä niinku... Jos paskot, niin ostat lainalla tää mun auto. Eikö se oo ihan hyvä? Voi vittu, nyt on jännää. Tuli lähellä kanssa. Tosta ei saa taittaa. Mä oon siis Helsingissä, Helsingin keskustassa tän auton kanssa. Ja En tiedä mitä tästä tulee, mutta ehkä me tässä selvitään. Tää on kuitenkin... Autohan tää on siinä, missä kaikki muutkin. Todella ison kokoinen auto. En sano tästä muuten vielä yhtään mitään, koska Tosta voi... Tuohon.
tästä tänne. Nyt sieltä tulee joku valtava kokoinen auto vastaan. Tää on aika huvittavaa. On miellyttävää. Miellyttävää on tämä ajaminen nyt tällä. Ketään ei missään. Panetaan kaasua. Noni. We are on the road! We are on the road, motherfuckers! Joo. Hyvänen aika. Jännitys on aika paljon lauennut tässä nyt, kun mä pääsin tuolta tommosesta kolosesta pois. Kato, onks tossa Tesla? Ei tuo mikään Tesla, tää on joku Jaguarin rousku. Hyh! Eihän mä sellaisia kosketa. Me ollaan nyt... Nyt mennään niinku... bensattomalla meiningillä. Tää on all green. Jesus Christ, vähän kun painaa kaasua, niin kyllä liikahtaa tää auto. Jooppa joo. Tästä näköjään pakko mennä oikealle. Menemme siis oikealle. Mun täytyy ihan suoraan tässä sanoa, että tällä nyt 115 metriä ajaneena, niin on aika miellyttävän tuntunen auto. Nyt on miellyttävä auto kyllä alla. Ja täällä siis perässä tulee autoja ja kaikkea muuta. Tässä on tämmönen ihan perusmeininki. Oi vittu. Perusmeininki, mutta mä ajan niin nätisti, kun mä pystyn ajaan tietysti. Pientä historiaa kaikille. Eli siis mä oon ajanut sähköautoa 2 vuotta sitten. Mä ajoin Nissanin Leafiä. Tesla on, tää on mulle ihan ensimmäinen kerta. Siis aivan ensin. Tää on niinku, tää on huikeen näköinen. Tää on kattoo tätä meininkiä. Tää on, näyttääpä muuten fantastiselta tää. Tää sisusta, kaikki nyt niinku ensimmäiset fiilikset tästä autosta. Okei, tää on valkoinen. Tuolta näkee, tuota ikkunasta tää on valkoinen. Tää on vähän tämmönen niinkun ulkonäöllisesti, niin tää on semmosen niinkun... Tää on Mondeon, Jaguarin ja Aston Martinin joku välimaasto. Ja kaikki hyvällä tavalla. Tää on jotenkin mahtava noin... Semmonen mahtava yhdistelmä niitä kaikkia. Tää on super leveä, niin kuin tuossa äsken huomattiin, että tää tommosesta porttikongista ajoi pihalle, niin oli vähän jännää. Sisusta kaikki tää vaikuttaa niinku super laadukkaalta. Täällä on nahkaa, tää on todella tyylikäs. Tää on mahtava tää, että tässä on tämmönen iso näyttö. Ja täällä on toi mittaristo ja kaikki, kun se on, kaikki on niinku elektroonista. Ja tää on jotenkin niinku ihan super huippu tää. Mennään tästä nyt sitten vaikka tänne vasemmalle. Tää on todella huipun, niin kun, siis tuntuu, että ratti on, tää on todella paksu. Siis mulla ei ole mitkään hirveän pienet nämä mun lapaset. Ja kun mä otan tästä ratista tälleen kiinni, niin hyvä kun menee ympäri. Tää on siis todella paksu, jämäkkä ratti. Se on, Mersus on semmonen ohut ratti, on semmosia niin paljon ohuita ratteja ja muuten. Niin tää on, nyt on niin kuin meininkiä. Ja mulle tää auto on muuten, siis mä en aio tässä ruveta kertailemaan kellekään, että mikä tän auton, niin kun, mikä tän suorituskyky on. Ja tää on siis Model S 80, P85. Tää ei oo, mä tiedän, että niitä on olemassa se joku niin kuin ihan hullu laite. Se Insane Mode auto. Tää ei ilmeisesti ole se, mä en tiedä. Mä en saanut mitään muuta. Mä sain niin kuin siis 2 sekunnin koulutuksen tähän autoon, ja se koulutus oli se, että tässä on avain ja sitten se on siinä. Eli mulle ei niinku, mä en osaa sanoa tästä mitään, mä en tutkinut mitenkään tätä, tää ei ole mikään fucking teknari koeajo, että mä voin kertoa teille, että kuinka paljon tää on leveä ja paljon tästä löytyy tehoa ja niin kuin näin poispäin. Mä en tee sellaisia juttuja. Se ei ole mulle kiinnostavaa, vaan mä arvioin nyt fiilistä. Mä voin arvioida tämän auton ulkonäön, mä arvioin fiiliksen. Tämmönen, siis mähän on tämmönen perus, no mitä se nyt kiltisti sanois, bensalenkkari. Mutta siis mä en ymmärrä kuitenkaan autoista. Mä ymmärrän sen niin kuin mekaniikan, joo. Ja mä ymmärrän, että minkälaisia osia siellä on. Ja mä osaan ajaa autoa ja mä oon ajanut mikroautolla kilpaa pienenä ja mulla on niinku sellainen tausta joo, ja mä oon kasvanut niinku bensan katku niinku kirjaimellisesti nenässä, että mä oon 8-vuotiaasta 16-vuotiaaksi asti mä ajoin mikroautoa, ja se on niinku mulle tuttu maailma ja moottoriurheilu ja tää, niin se on mulle tuttua. En sano olevani mikään huippukuski missään nimessä, varsinkaan mikä tää liikenne, niin täällähän pitää osata liikennesäännöt ja ajaa nätisti ja näin, niin mun niinku
mun tausta on se, ja mulla, nyt kun mä ajan tällaisella autolla, tää on siis yli 100 000 euron auto, tää on kallein auto, mitä mä oon koskaan ajanut, ja että mä voin arvioida tätä autoa tällaisen, niin mulla ei ikinä tuolla ja varaa tällaiseen autoon, ei siis niin kuin koskaan, niin mä voin arvioida tällaisen perusjätkän fiilikset tästä näin. Mä voin sanoa, miltä tää tuntuu, miltä tää näyttää, minkälainen tän auton imago on mulle ja miltä tää auto saa mut tuntumaan. Ja se on se mun pointti tässä koko hommassa, että jos mä teen autoarvioita, niin te voitte katsoa, siis se, ketä kiinnostaa, voi katsoa ne leveydet ja korkeudet ja paksuudet ja niin kuin kaikki sen semmosen teknisen hässäkän, niin ne voi katsoa jostain fucking Wikipediasta sit, jos kiinnostaa. Että niin kuin mä annan mieluummin jotain muuta. Ja Top Gear ja muu tekee, niin kuin on komeen näköistä kuvaa ja saa semmosia hienoja autoarvioita ja on marinaadia siinä kuvassa ja on hienot musat ja systeemit, mutta tää on tämmönen maanläheinen setti. Tää on hieno tää Radio Classic. Täällä on tää volyymi. Okei, nyt on vähän heviä kyllä. Missä on bassoradio? Sitä mä voin kuunnella. Spin Radio Helsinki. Basso, tossa on basso. Hammasta paikattiin moneen otteeseen muovilla. Ogelissa sain sitten keräämiset paikat. Mainoksia! Pistetään mäkemmäksi. Sen mun täytyy nyt sanoa tästä, että kun tää on sähköauto, niin tämähän on ihan hiljainen. Täällä on ilmastointi täällä on jossain päällä. Eli siis niin kun se on ainut ääni, mitä tää pitää. Semmonen pieni kahina jossain. Ja nyt kun mä lähden ajamaan, tämähän ei ole mitään muuta kuin tällaista rengasmelua, mitä tästä tulee tästä vehkeestä. Rengasmelu on ainut, mikä tässä autossa tulee. Ja nyt kun itse asiassa nyt ensimmäinen kritiikki. Jos ajat vähän uudemmalla bemarilla, en tarkoita siis vaikka tollaista bemaria, mikä tolla jätkällä on tossa, vaan mä tarkoitan tällaista niin kuin, uudempaa bemaria, eli 0-10. Varmaan toikin bemari, mikä tossa on eessä, eli siis toi. Niin siinä on tää, kun sä painat vilkkua, niin sä vaan näpäytät sitä vilkkua tälleen näin, naks. Niin se vilkku tekee 3 kertaa. Esimerkiksi mä ajan Mersulla, niin vanhalla 90-luvun Mersulla, niin sehän on... En lähde tonne kyllä seikkailemaan vielä. Niin sehän on sellainen juttu, että sä näytät vaan kerran sitä vilkkua. Vaikka sä painat tälleen kerran, niin mun auto näyttää kerran välkäyttää sitä valoa. Mut tässä näin käy samalla lailla. Mut siinä Bemarissa esimerkiksi mä oon ajanut 0-10 Bemaria, niin kolmossarjalaista, niin sehän on kun sä painat sitä, niin se tekee, vaikka sä painat kerran, niin se silti vilkauttaa 3 kertaa sitä valoa. Niin se on mielenkiintoinen. Tässä ei ollut nyt sitä ominaisuutta ja kato löytyy miinuksia. Tää on, nyt on consumer advice. On hienoa consumer advicea tässä tällä hetkellä. No niin, kato, sinä alkoi heti, jotain alkoi ahistaa tää meininki kelloon. Niin justiin, no tästä mun kellosta ei näy yhtään mitään, mutta kappas se tuolla. 17.07 on kello. Ja tää on hyvä iltapäivän ruuhka, eletään torstaipäivää. Ei mulla tässä näköjään sähköä mene, tää autohan on pois päältä. Eli tämähän ei niin kuin, tää on vähän niin kuin tämmönen start-stop-idea. Koko ajan tässä näin. Mä en nyt selannut ollenkaan tätä juttua, että mitä täällä on. Nyt jos pääsis menee, niin tää olisi jo ihan alright. Ei me mihinkään päästä. Kato, nää tunkee nää ihmiset tohon noin eteen. Ja nää jää nyt tähän näin. Mut sit jos toi valo vaihtuu, ne on raitiovaunuja ja kaikkien eessä tossa noin. Niin eihän silleen ajeta. Eihän tää ihmiset silleen toimi. Ja nyt toi Volvo on tossa noin. Ja nyt toi valo vaihtuu. Vai vaihtuuko? No nyt se rupee liikkuu auto. Nyt mä uskallan ajaa tonne. Kun ne liikkuu, niin mä voin liikkua myös. Teslan kanssa olisi vähän nihkeä jäädä joku raitio vaan alle. Tai minkä tahansa auton alle. Täällä on, kato, täällä on panoramakattoa ja täällä on tämmönen kangas sisusta. Tässä on tämmönen jännä pinta tässä autossa. Tää on vähän... 100 000 auto, hei. Tää on tämmöstä... Hyi helvetti. Olipa paskan tuntunen toi. Nyt ensimmäisenä. Aika kivaa designia. Tää on nahkaa kaikki, mitä tässä on.
on niin kuin näkyy nämä kaikki, että se on nahkasta tehty. Aika kivan tuntunen tää tässä. Tää on kahva tässä. Aika siisti. Mitä muuta? Upea tää designi jotenkin, että tässä on valtavan iso tää. Ja sitten kun tää on sähköauto, niin kun tässä ei ole mitään, tässä ei ole sitä helvetin keppiä eikä vastaavaa. Tässä on tällainen. Ui! Täällä on toi juomapulloteline. Mä oon jotenkin aina ihan niinku fiksaantunut noihin juomapullotelineisiin ja nyt mä löysin sen vahingossa. Mulla on semmonen nyt jo tässä vaiheessa mulla on iskenyt semmonen haikeus, että mä en tuu koskaan omistamaan tällaista autoa. Tai no okei, nyt mennään ehkä asioiden edelleen, että tässähän siis maapallo tuhoutuu, nämä kaikki autot mitkä tässä menee, niin ne käyttää bensaa. Bensa tappaa meidän planeetan, bensa, siis fossiiliset polttoaineet, se tappaa meidän, niin kaikki tämä keskustelu, kyllähän kaikki tietää sen keskustelun, että niin ilmasto lämpenee ja kaikki se, niin tämä ei tee sitä. Tämähän on sähköä. Se mitä tämä tekee, niin sultahan menee sitten ydinvoima. Ydinvoima on se asia, mitä tää, tai siis joku sähkön niin kuin tällainen, että sä tarvit aurinkopaneeleja, tuulivoimaa, vesivoimaa, niin kuin tällaisia asioita, että tän saa liikkumaan tämän auton. Ja se, että kauan tällaista autoa lataa, ja täällä on siis on laturit varmasti ja kaikki systeemit, en osaa niistäkään sanoa yhtään mitään, en tiedä, niin mua kiehtoisi hirveästi päästä tuonne länsiväylälle painaa kaasua tällä vehkeellä. Nythän me tästä liikutaan sitten sopivasti. Mennään varovaisesti ja nyt ei kukaan tule eteen. Nyt pannetaan kaasua. Jumalauta, saatana, nyt tää lähti. Ui vittu. Pikkasen. Vittu, morjens. Ei oo Mersu. Ei oo Hyundai. Tää on joku ihan muu. Ui helvetti oikeesti. Vittu, naama punottaa ihan kun painan kaasua. Terve. Olipas se. Enpä oo saanut tollaista fiilistä kiksiä pitkään aikaa autoratissa. Herran jumala sentään niin. Joo, okei. Siis sähkömoottori, siis se antaa sen niin kuin kaiken, se antaa sen niin kuin tehon välittömästi, että siinä ei oo, tässä ei oo mitään. Oho, vähän tuulee. Tää ei anna sellaista niin kuin tää ei niinku niin bensamoottorilla, polttoainekäyttöisellä moottorilla, kun se tulee se teho silleen asteittain, vaiheittain, niin tässä se tulee heti. Katsotaan. Mä painan kaasua nyt. Jumalauta, saatana, mikä laite. Oho, nyt on vähän liikaa vauhtia. Mitä vittua oikeesti. Nyt oli siistiä. Ei, no nyt okei, mä nyt sanoin siitä, että mä oon mikroautolla ajanut 8 vuotta. Ei nyt mikroautokaan, että mä ajoin 125 mikroon vaihteellisella. Niin ei se nyt ihan tälleen lähtenyt. Varmaan siis, okei, mä en moottoripyörällä ole koskaan ajanut. Lähtisikö moottoripyörä samalla lailla, mutta en osaa sanoa, mikähän tässä on 0-100. Ei, nyt puhutaan muutamasta sekunnista. Mun Mersu menee 7 sekunnissa 100. Mä lyön tässä lämää. Herran jumala sentään, vieläkin se yllättää toi teho. Ei tää on, mun on pakko saada tällainen nyt niinku heti. Oikeesti. Tuo on tommonen kilowattimittari. Aika siisti. Lyö lämää, niin se näyttää, että paljon menee kilowatteja. 320 kilowattia on tuolla mittarissa. Sitähän voi joku laskea, että paljon on 320 kilowattia hevosvoimissa. Puhutaan 450 hevosvoimista tai jotain sellaista. Luultavasti. Olisiko se jotain sellaista? On se jotain sellaista. Eikö se ole 1,2 jotain? Joku tällainen näin. Onpa ihana. Mä rakastuin. Mä Mersumiehestä tuli nyt Tesla-mies. Voi pilli mehun pilli. Katsotaan. No, terve. Tässä on tää Mersu. Painetaan vähän kaasua. Loips! Terve Mersu. Sinne jäi Mersu. Ei mitään järkeä. Turha tulla keulimaan millään mopolla, että mulla on mopo. Mitä silloin väliin? Ei mun on pakko muuttaa mun elämää, että mä saan tällaisen auton, hei. Nyt mä rupeen tekemään jotain bisnestä oikeesti. Tää on ihan hävytöntä. Vaikka natisee toi saakelin peilin
Pelkästään ton takia, kun lyö kaasua, niin tää irtoaa kuin vihanen siili oikeesti. Tai miten vihanen siili varmaan mihinkään liiku, mutta... Oi jumaa kautta. Mitähän muuta? Okei, nyt kokoa itsesi, mies! Tää on nyt niinku puhutaan, tää on ensifiilis. Siis ensifiilis on ihan hämmästyttävä. Mä rakastuin. Mikään auto ei koskaan... Okei, mä oon ajanut V8 jotain jenkkejä. Niin semmoset niinku kunnon jenkkilotkottimet, mitkä lähtee ihan käsittämätöntä vauhtia. Semmoset niinku vanhat Mustangit ja semmonen harrikka fiilis autossa, että se pitää hullua mölyä ja niinku se niin se tästä puuttuu, eli se että, niinku se audio, tää on niinku audiovisuaalinen elämys, niin se audio puuttuu. Mä kyllä on kaasua. Kyllä. Joo. Niin toi on huumaavaa toi, miten tää auto irtoaa. Ihan siis niinku perverssiä suorastaan, miten toi lähtee. Mut se, että tää ei pidä sit mitään ääntä ja tää on näin niinku, tää on jotenkin sellainen, tää on tietysti kun Apple tekis auton. Että Apple tekee auton, niin se on niinku, on lasia ja on niinku, on hienoja muotoja ja mietittyjä tää niinku design ja kaikki, niin se on upea. Upeeta. Mut sit se ääni puuttuu ja me ollaan niinku kasvettu kuitenkin tällaiseen maailmaan, että se ääni on osa autoilua. Niin se on se asia, mikä puuttuu ja mä en oo ihan varma, miltä se saa mut tuntumaan. Tai minkälaisen olon se saa mulle, kun tässä ei oo sitä ääntä. Mä kuulen vaan rengasmelun. Niin sit kun se pitäis sellaista mölyä tää auto, niin sit se niinku... Että se niin kuin tää, miten tää liikkuu, yhdistyy semmoiseen ääneen. Mut kun sä saat sen vaan, tää siis mulla tuntui, kun mä painoin ekan kerran kaasua, niin mulla otti mahan pohjasta. Siis sillä niin kuin oikein muljahti. Et vittu, nyt tapahtuu jotain aivan hävytöntä. Et niin kuin, sinne mä menin ihan niin kuin paniikkiin suorastaan, että kun tää irtosi niin hyvin. Joo. Tää ei muuten jää tähän tää elämä, nyt kun mä sain tällaisen koeajoon. Tää oli nyt tällainen niin kuin nopea katsaus tähän autoon. Se, että tää on autoilun tulevaisuus. Onko tää autoilun tulevaisuus? Mä toivon sitä. Mä toivon, että kaikki nää, mitä täällä nyt on, kaikki nää autot, mitä täällä menee ohi, nämä, niin me vaihettais tähän näin. Koska tää on nyt mun ensimmäinen, tää siis mun täytyy sulatella tätä asiaa, mä palaan tähän jossain vaiheessa. Että mä siis okei, se, että miltä tää tuntuu, kun sä ajat pitkää matkaa ja näin, niin siis penkit, kaikki tää tuntuu tosi hyvältä. Se, että sä ajat Teslalla, niin Teslalla ajaminen ei oo gay todellakaan. Vaikka tää on vihreä auto, joo. Mut tossa menee esimerkiksi toi Maserati tai joku tollanen noin. Niin en mä semmoista halua enää. Nyt niinku mulla nousi sinne mun kärkilistoille, tää tuli with the bang. Tesla. Model S. Tää on hieno. Tää on todella upean näköinen auto. Mä tykkään tästä stylista. Mulle tulee semmonen olo, että mä saan hupia tappamatta tätä planeettaa. Niin se on hienoa. Ja mä kateellisena tuun tästä eteenpäin kattelee kaikkia Tesla-kuskeja. Että te ootte pelannut korttinne oikein ja teillä on varaa tällaisiin hienouksiin. Mä en oo ajanut Ferrarilla koskaan. Mä haluun ajaa Ferrarilla. Mä tuun ajamaan Ferrarilla joskus. Bensalenkkari vaihtui 30 vuoden ikäisessä, niin mä rakastuin Teslaan. Mä toivon, että tästä tulee meille arkipäivää. Tästä meiningistä. Unohetaan noin tommoset bensa-asemat ja tällaiset näin. Tehtää, siis, niin kun tästä tulis, se on hyvä siis mä... On mahtavaa, että Tesla teki tän näin, että ne teki ensimmäisen auton, ne teki tämmösen hullu hyvän näköisen auton ja tää toimii loistavasti. Se minkälaista tän kanssa on elää arkipäivisiä, kun sä joudut lataamaan ja se latausajat on varmasti ihan hirveitä, että sä saat sen täyteen. Niin kun mun mielestä siinä Leafissä oli semmonen, että se lataa 12 tuntia ja sä ajat siellä 100 kilsaa. Mut mä ajoin tällä, siis tässä oli 308 kilometriä range. Tässä on 296 kilometriä tällä hetkellä range. Mä oon tullut Helsingin keskustasta Espoon puolelle. Mä oon ajanut kaupungissa, seisonut ruuhkassa, mä oon ajanut maantiellä. Ja että jos mä ajaisin 7 kilometrin työmatkaa Teslalla, niin yhdellä latauksellahan tätä vetää aika kivasti. Tossa menee tommonen Jaguari ja tossa menee tommonen Mazda. Nyt tällä hetkellä toi Jaguar ja Mazda oli mun mielestä tasavertaiset, vaan siinä, että ne on antiikkisia. Tää kuulostaa varmaan tosi törkeältä nyt tällä hetkellä, tää on mun jutus. Mutta siis...
tää on hieno. Tää on ihan käsittämättömän hieno auto. Tää on niin kun... Mä en anna täyttä kymppiä, koska mun mielestä täyttä kymppiä en voi antaa autolle. Mut mä annan imagosta siitä, miltä tää saa mut tuntumaan. Mä annan siitä kympin. Mä annan ulkonäöstä ysin. Tää sisusta ja kaikki muu, no mä palaan tähän, mä tutkin tätä vielä silleen, että mä niinku natistelen ja nitistelen tän läpi. Se, että oli vähän tällaista jotain köykäsen tuntuisia juttuja. Penkki on tosi hyvän tuntunen, nahkat, kaikki nämä pieniä yksityiskohtia, mitkä ei ihan toimi. Peili, no joo, nää on ihan hyvän tuntuisia kaikki. Niin mä annan siitä kans ysin tälle. Ajettavuus, ajon melu, nää tällaiset, ehdoton kymppi, se, että miten tää on eristetty, niinku kaikki nää, miltä tää tuntuu, tää ei vatkaa, tää ei, mä painan kaasua, niin se tota noin, sitä en tiedä, onko tää takavetonen vai onko tää nelivetonen, niin tota, niin mä en siitä osaa sanoa, mutta se, että kun mä painoin kaasua ja se lähti silleen, niin se pysyi ihan lapasessa, se ei lähtenyt ämpyilemään mihinkään. Ja tää on ensimmäinen versio tästä autosta. Mä en malta odottaa, mitä Tesla tekee seuraavaksi. Minkälaisen... Ne tekee joku kuluttajaluokan. Tuommoisen, kun tuossa on toi Polo tuossa mun eessä. Ne tekee sellaisen auton seuraavaksi. Niin sehän on ihan käsittämätöntä. Että niin kun, jos siinä olisi... Eihän tämän verran tehoa tuolee mitenkään. Ja sit siinä tulee semmonen Nissan Leaf-meininki. Mutta tota noin... Että ne teki ensimmäisenä tämän urheiluauton, niin tästä tuli nyt seksikäs ja haluttava tästä autosta. Jos ne olisi ensin tehnyt tommosen Polon, niin sit se olisi ollut sillä, että no ei toi ole siistiä. Niin ei meitä kiinnosta sähköautot. Mut kun ne teki tällaisen tosi makeen, vain eksklusiivisesti rikkaille ihmisille tai parempi, reilusti parempi tulosille ihmisille tämän auton, niin tota, sit tää on sellainen, että tätä jää haaveilemaan ja haluamaan. Ja se on hienoa, että ne teki sen silleen. Ja nyt ne voi tämän jälkeen tehdä sitten Model B, joka sitten näyttää joltain peräaukolta. Ja tota noin, sit ihmiset haluaa sen. Mut tää pitäis olla semmosia, että ihmiset pääsis kokeilemaan tätä autoa. Koska nyt kun mä pääsin kokeilemaan tätä autoa, niin tota, mulle tuli sellainen olo, että mun täytyy parantaa mun tapani. Mun pitää lopettaa lässytys ja olla produktiivinen ja tehdä mun elämälle jotain, että mulla olisi varaa tällaiseen autoon. Koska tää on ihan käsittämättömän hieno fiilis, mikä tästä tulee. Nyt ollaan muuten pulassa. Ei juman kautta, toi lähtö on ihan mahtava. Tällä pitäis päästä johonkin radalle. Tää varmaan polttaa kumia tää auto. Ei Jeesus sentään oikeesti. Tää on ihana. Tää on ihana tää auto. Mulla ei oo muuta sanottavaa nyt tähän näin. Mä ajan tän tonne tien päähän parkkiin. Ja tota, that's it. Tesla, sait juuri uuden fanin. Mä rakastuin autoon. Miten musta voi tulla enää mersumies? Miten mä voin ajaa enää mersulla tän kaiken jälkeen? Mä en tiedä. Mä ajan sen nyt tohon parkkiin ja se on sillä siisti. Hyvä. Selvä. Varmaan tosta painetaan P-tä, niin se on park. Nyt se meni parkkiin. Oliko se tässä? Pitääks mun tehdä tälle autolle meiltä? Se taisi olla tässä. Ehkä mä nousen täältä autosta vaan pois. Ja... That's it. Kiitos Tesla. Tämä oli mun 3000 tilaajan spesiaali ja tää oli nyt parasta, mitä mä olen autossa kokenut 30 vuoteen. Ei mulla muuta. Ja teillähän sitä taas ollaan ihmeellistäkin ihmeellisemmässä maailmassa ja ette ikinä arvoa, että missä päin maailmaa meikään ne on tällä hetkellä. Uudessa Seelannissa. Tosta näkee. NZ, New Zealand. Nyt on heinäkuun 8. päivä ja tota, tää on kylmä. Jos joku ei usko, että täällä on kylmä, niin check it out. Jäätä. Nyt kun mä kerran täällä oon ja... Mä oon siis pitkällä matkalla, mä oon maailman ympäri matkalla tällä hetkellä ja
kyllähän mun pitää nyt mun uskollisille faneille, katsojilleni jonkunnäköinen video tehdä. Ja mulla on täällä yksi auto. Tässä nyt näkee, täällä on paikallisia kaiken näköisiä autoja. Katsotaan tästä nyt tälleen nopeasti, että miltä näyttää. Siis Queenstown on tää paikka, missä mä oon. Tää on Nugget Point Hotel. Voitte katsoa kartasta, jos kiinnostaa, missä tää paikka on, mutta joo. Joo, perus Corolla, perus BMW, on varmaan tosi ämmäläinen. Jaha, ja Corolla, Alfa Romeo, mielenkiintoista. Sitten on joku Mitsubishi Chariot Exceed GDI. Trevia. Sitten tuossa on kaikkea Toyotaa ja kaikkea vastaavia. Mutta tietysti, silloin kun meikäläinen lähtee autolla ajelemaan ja teille jonkun videon tee, niin se autohan on sitten tässä. Otin parhaan, mitä Hertziltä sai, ja se on tämä näin. Holden Commodore. On jumakata alumiinivannetta, kattokaa vähän. Ja tää on siis Holden. Holden on, se on jännittävä toi merkki. SV6, joka tarkoittaa siis 6 sylinterisellä koneella. Eli tää on 3,6 litrasella kutosella tää kone. Tää on aika veikee. Mä oon ajanut tällä siis hyvin lyhyen matkan tuolta 6 kilometriä tuolta niin kuin Istanbulista tän. Tässä on nyt tämmöstä pientä yksityiskohtaa, joo. On rengas 245-4518 on niin kuin rengas koko. Joo. Tässä takarengas on extra long. 245-4518. Perkele, minä teen teille nyt pikku koeajon videon tästä. En itekään osaa täällä juurikaan ajaa, mutta tässä auki. Ja tajutaan, että ollaan Uudessa-Seelannissa ja täällä ajetaan toiselta puolelta tietä. Ja tää on myös mulle aika jännittävää, koska tää on ensimmäinen kerta, kun mä ajan väärältä puolelta autoa. Tää on ihan naurettavaa suorastaan. Hyvin aukea avain. Tää pitäis olla semmonen... Painaa tästä nappulasta, en tulla sille... Aukee, homo. No ei sitten. No mutta... Tää on siis kaikki on peilikuvaa, niinku huomataan. Hyvännäköiset penkit. On nahkaa, puolinahka sisustaa. Täällä on niinku... Tää on hyvänlaatuinen tää auto. Tää on oikeesti nahkaa. Ja tässä on tämmönen ihme mokka kangas, mikä lienee välihärdelli tässä näin. Tuo on kyllä muovia, mutta se näyttää, että on tämmönen carbon fiber luukki päällä. Tää on ihan oikeeta nahkaa, siinä on tää stitsaus, tossakin on nahkaa, tää on nahkaa. Tää on muovia. Tossa on nahkaa päällä, muovia, nahkaa. Nahkapäällysteinen ratti. Ei huono. Ja siis avainhan menee tietysti tälle puolelle näin, hirpsis. On kyllä, ja kato, My link Holden Friday, July, 8. July 2016, 4.25, eli siis täällä laskee aurinko, täällä on kylmä, ja nää on jotkut aivan ihme kitkarenkaat, mä käyn nyt kokeilemassa, tääkin muistuttaa tuolla noin, keep left, eli muistahan nyt Suomen poikaa, että täällä ajetaan väärinpäin, mutta käynnistetään auto, noin. On joo, no nyt se siinä latailee ja ihmettelee ja buuttaa ja joo kyllä, kaikki on hyvin ihmeellisesti. Ei muuta, vyö täältä kiinni. Käsijarruhan löytyy täältä. Oli, se lähti pois, hyvä. Annetaan vähän kaasua, minkälainen ääni. Joo, selvä. Sellainen rembulä. Tosta vaan drive päälle ja sit lähdetään ihmettelemään. Tää on niin veikeetä. Tää on niin jotenkin vaikeeta. Ja vittu, mä oon ihan kusessa tän auton kanssa täällä. Mä katon tietysti tän puolen mukaan, että mä niinku kolautan tätä autoa mihinkään. Mut mä en osaa niinku yhtään hahmottaa tätä, että missä toi puoli menee tuolla noin. Mä oon niinku apparin paikka. Hei perkele. Tää on mulle jotenkin niin vammasta. Miks tää on näin vammasta? Vammasta ja vaikeeta. Vaan ihan niinku... Ja sitten täältä vilkku... Niin, ja vilkkuhan ei oo tietystikään tällä puolella. Vilkkuhan on täällä toisella puolella ja ylöspäin, niin se on tietysti noin. No niin.
Ja sitten vaan menot. Ja tälle puolelle tietä tietysti. Siikatkaa tätä maisemaa, eipä vissiin. Ja nyt mä oon täällä näin, ei mitään. Jaha, nyt mulla on pyyhkiätkin päällä, kun mä oon ihan kuppasin tän koko homman. Noni. Ja täällä mennään Uuden-Seelannin aivan jäätävän hienossa maisemassa. 70 rajoitus, mulla on suunnilleen 70 vauhtia. Ja täällä sitten Holden. Holden Commodore SV6. En pois ikinä ajatellut, että tällaisella autolla tuun koskaan ajamaan, mutta no niin kävi ja täällä ollaan ja tällä ajan. Ja tää oli siis joku premium executive -mallisto siellä Hertzillä, eli sieltä saa jotain semmosia ihan kippana autoja, jotain niin kuin hiivaminejä, mutta mä en helvetti lähde tänne. Mä oon siis Uudessa-Seelannissa, oon vähän kauemmin täällä näin ja mä ajattelin ajaa, mä oon täällä siis tosissaan Eteläsaarella. Olin Aucklandissa tossa hetken aikaa ja tulin sieltä sitten veke. Kun tänne asti kerran tullaan, niin täällä ei ruveta millään hiivalla ajelemaan, että täällä ajetaan sit kunnon autolla. Ja tästä nyt parempaa autoa en saanut. Siellä oli, vittu kun jännittää, että paljon täällä on niinku pakkasta ja muuta. Aika morjens tää Bridge, One Lane Bridge. Joo. Ja sitten kun muistat, että ajat tällä puolella tietä ja... Jengi varmaan vittu minkä näköistä. Ja sit tullaan toiselle puolelle. Joo. Nyt elämäni aikana 6 kilometriä väärällä puolella tiellä ajaneena, niin voin sanoa, että mä joudun koko ajan keskittymään siihen, että mä ajan tällä puolella tietä. Ja että mä ajan tällä niin kuin oikein, ja sitten kun sä ajat risteykseen, niin siitä risteyksestä pitää muistaa ajaa oikein, eli väärin. eli ei perkele. Ja ihana tämä tie ainakin, jos ei niin kuin muuta. Mutta joo, tää auto. Tämähän on siis Australian Chevrolet. Chevrolet tekee tätä samaa autoa, mutta se on nimeltään... Se on vaan Chevrolet SS tai joku tällainen näin. Mun mielestä tästä on olemassa jenkkiversio. Tai tää on versio jostain jenkkiautosta. Tai sitten tää on versio... Olisiko tää ollut niin, että se on lammasvaara? Morjens. En osaa sanoa, että onko tässä niinku samoja osia. Ja onko täällä nyt niinku vaikka siinä Teslassa oli silloin... Että se vilkku ja nää, niin ne on kaikki E-sarjan Mersusta varastettu. Niin onko tässä sellaisia asioita? Niin mä en tiedä, joku fiksumpi saa sen kertoa mulle. Mä en oo tehnyt minkäännäköistä niinku pohjatyötä tähän taas jälleen kerran tähän ajamiseen. Mä vaan otin auton ja lähdin ajamaan. Ja sen verran mä tiedän, että tässä on huikan vajaa joku 250 heppaa tässä autossa. Se on jännä, että tää niinku ajotuntuma on... Tää on niin jotenkin... hauska, kun mä ajan tällä puolella tietä, niin mä en vielä toistaiseksi oikein osaa sanoa tästä autolla ajamisesta muuta kuin, että on jämäkkä, joo, tämähän on uusi auto, tämä on näytty, tämä on uusi.